Tissit, tissit. Ootko säkin huomannut, että tosi monessa TikTok-videossa käytetään joko tämmöstä mikkiä tai tämmöstä mikkiä? Mä oon itse käyttänyt tämmöstä mikkiä jo pidemmän aikaa näissä Kotistudiolive-lähetyksissä. Ja tämähän on klassikko mikki Suren SM7B, mikki kymmenien vuosien takaa. Tämä mikki sen sijaan on ilmestynyt kuvaan ihan vasta viime aikoina. Ja mua kiinnostaisi kauheasti tietää, että miten tämä toimii laulamisessa. Tätä käytetään lähinnä tuommoisissa puheohjelmissa ja podcasteissa ja tämmöisissä. 5 uutta faktaa sun veitikasta. Tämä mikki on ollut mulla alun perinkin lainassa, eli mä en omista tätä kyseistä mikkiä. Ja nyt tämä mikki olisi tarkoitus palauttaa. Ja ensimmäinen ajatus oli, että mun pitää ostaa itselle tämmöinen samanlainen mikki. Mutta tämä maksaa 400 €, ja mun mielestä tämä mikki ei ole 400 € arvoinen. Tämä mikki sen sijaan maksaa 100 €, ja kuulostaa ainakin tuolla TikTokin puolella niin kuin lähes samalta kuin tämä. Edellisellä videolla käytiin tutustumassa Tampereen Musakorneriin, ja he sponssas mulle tämmöisen mikin. Ja nyt otetaan sitten selvää, että kumpi näistä on parempi, ja kumpi näistä sopii mun lauluäänelle paremmin. Lopuksi vielä verrataan noita kumpaakin tähän AKG D7, mikä on ollut mulla niinku keikkamikkinä 5 vuotta ainakin. Ihan ensiksi katsotaan, että mitä täällä paketissa on. Ja täällä, onpas tää raskas tää mikki. Okei. Joo. Sanoisin, että solid. Tuntuu tosi jämäkältä ja vaikuttaa kyllä hyvältä tämä kiinnityssysteemi. Tässä on ehkä vähän otettu mallia tästä Suren vastaavasta mikistä ja huomaa ihan selkeästi, että tämä design on myös tämmöinen, millä pyritään niinku erottumaan, että hei, tollakin on tommonen mikki, mäkin haluan tommosen mikin. Väkivaltaista kuolemissa saattaa esiintyä kuoleman jälkeinen erektio. Mutta onko tämä oikeasti yhtä hyvä 100 € mikki kuin tämä 400 € mikki? Ensimmäinen ajatus, mitä tulee mieleen, on se, että tästä puuttuu tämä tämmöinen tuulisuoja. Täällä on kyllä varmasti täällä sisällä tuommoista vaahtomuovia. Se on sen takia, että esimerkiksi P, niin sieltä kuuluu tämmöistä tuhinaa, jos sitä tuulisuojaa ei ole. Ja se on sillain niin kuin olennainen juttu, että varsinkin täällä kotona mä tykkään laulaa niin kuin tosi lähellä sitä mikkiä. Katsotaan, testataan. No niin, aloitetaan ensin tällä SM7B:llä. Pekka, Raija, tissit, sakset. Minä lautallani kellun, ulapalla turhuuden, melkein kuulen hiljaisuuden, tunnen ihollani sen. Loki kirjaan rivin uuden, ratukseni runoilen. Sitten vaihdetaan toiseen. Ja näin, nyt on sitten Roden Boat Mike, ja tämä on kyllä selkeästi kirkkaampi. Toi Suren mikkihän on niinku sen semmoinen ominaissoundi on tosi tumma. Ja koska mun omakin soundi on tosi tumma, niin esimerkiksi toi Suren 58 ei oo niinku, se on tosi huono mikki mulle keikkakäytössä, koska se erottelevuus siellä alataajuuksilla on niin huono. Roden mikeistä mulla on muutenkin semmoinen vaikutelma, että ne on tosi kirkkaita. Tää mun lauluprosessori kirkastaa tätä soundia ennestään, eli kommentoi, onko tää sun mielestä jo liian kirkas? Tää on nyt tää puhesoundi on tämmönen. Sitähän saa tietenkin sitten tuolta tummennettuakin, jos. Mut mä luulen, että tää leikkaa aika kivasti läpi nyt, kun lähdetään laulamaan. Minä lautallani kellun, ulapalla turhuuden, melkein kuulen hiljaisuuden, tunnen ihollani sen. Loki kirjaan rivin uuden, ratukseni runoilen. Päivän kauempana lapsuutta, päivän matkan kauempana kotoa, ja rivin kauempana totuutta.
Riikka, Raija, tissit, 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 tissit. Pekka, Raija, tissit. Jos sulla ei ole muuten nyt kuulokkeita päässä, niin kannattaa tallentaa tämä video ja kuunnella myöhemmin kuulokkeilla. Se on aivan eri soundi sitten sieltä. Nimenomaan ne erot näiden mikkien välillä on ihan erilaiset sitten, kun sä kuuntelet tätä kuulokkeilla tai jos sä kuuntelet tätä kännykän kaiuttimesta. Mä veikkaan, että tulevissa tämmöisissä spiikkitöissä, eli äänitöissä, mitä multa kysellään, missä mä spiikkaan muun muassa mainoksia, niin tämä mikki tulee olemaan se, millä mä teen niitä ehkä jatkossa. Se on outoa. Tämä on 4 kertaa halvempi kuin toi Suren vastaava malli. Toi AKG, mä en muista sen mallia, mä laitan sen tähän. Niin sekin on ainakin 200 €, mitä se maksaa. Eli mikkien hankinnassa kannattaa oikeasti käyttää vähän aikaa siihen testaamiseen. Mikkien hinnat, varsinkin näissä edullisissa hintaluokissa, ei kerro suoraan siitä, että miten se mikki sopii just sun äänelle. Joissain mikissä korostuu jotkut taajuudet ja joissain mikissä korostuu sitten jotkut toiset taajuudet. Ja sitten se riippuu siitä, että mikä se sun oma ominaistaajuus on, että korostaako se just niitä huonoja puolia vai niitä hyviä puolia ja vaimentaako se vastaavasti niitä ei-toivottuja taajuuksia. Toistaiseksi näyttää siltä, että mä palautan ton SM7B:n sen alkuperäiselle omistajalle ja en osta itse vastaavaa tilalle. Että mä varmaan meen tällä rodella nyt sitten toistaiseksi. Ainakin nämä ensifiilikset on aika lupaavat. Kommentoi, mikä näistä mikeistä miellyttää eniten sun korvaa. Ja nyt tällä alkavalla viikolla Kotistudio Livessä mä testailen näitä kaikkia mikkejä. Eli saa tulla kuuntelemaan myös sinne. Onko toi Sure sun mielestä 400 € arvonen? Entäs tää mikki? Tän hinta on ton verran. Eli toi Rode, joka on tällä hetkellä omaan korvaan kaikista parhaan kuulonen, niin se on myös kaikista edullisin. Aika jännää.